pari päivää sitten oli vähän erilaiset näkymät kuin on nyt. Ja nyt on sunnuntai. Nyt se perjantaina, kun mä kuvasin sen viimeisen videon. Ja missäs ne lumet täällä nyt on? Nyt on 15 astetta jotain lämmintä. Ja huomasin muuten, että onko tonne tullut uusi tommonen taalakauppa. Mä en olekaan tuolla käynyt, enkä mä oon käynyt vielä tossa isonnetussa Suppers. Sielläkin on nykyään ruokakauppakin. Se on aivan hyviä diilejä aina välillä, mutta tosiaan nyt on tämmönen näkymä ja 15 astetta on tällä hetkellä näytti tuolla tuossa kaupungissa. Niin se varmaan sen verran. Joo, niin se äkkiä ilma vaihtuu täällä. Mutta niin tässä nyt sen isompaa sitten on katseltavaa, mutta kyllähän tuolla tietysti vielä lunta on jossakin vähän tuolla kasoissa reunustalla ja pihoilla on. Joo, nyt on ihan tämmönen on keväinen taas ilma, että melkein niin kuin kesällä. Näin muuten jo joitakin moottoripyöriäkin meni tuolla ja äkkiä tosiaan vaihtuu. Mut mä lähden nyt tästä kotiin päin ja keitteleen kahvia vaikka. Ei täällä mitään oikein katseltavaa ole. Mä olin aika lähellä tossa lämpötilassa, että pääsin nyt kotiin, niin se on oikeasti mun mittari näyttää ehkä 16 tossa. Että kun mä sanoin 15, tuo näytti kaupungilla joku mittari siellä, niin ton verran 16 astetta ja aurinko paistaa.